My name is Optimus Prime. We are autonomous robotic organisms from the planet Cybertron. But you can call us Autobots for short. Se tilanteessa 1-0. Eli Ropsia ei enää pysty KPV ohittamaan. Jälleen tullaan. Ja Roiha hakee Eino Mäkelää! Tätä tekemään on sitten täysin eri asia. Sanotaan, että hetkeltä kyllä aikamoinen raskas ja taakka sen, että kuitenkin ne lähtee sen, että 4 vuotta tätä päätöstä on odottanut. Ja näin sitten on KPV!
sitten. Oli se Paul Dogfin, Christophe Finn.